No, fiilikset on aika hyvä tällä hetkellä, että uusi kausi alkaa ja odotukset on sanottu todella suuret tähän kauteen. E-futisliigan lähetyksen viime kaudella tuli katsottu ihan suhteellisen, että oliko nyt jokaisen taisin katsoa velin kanssa, pelän kanssa katsottiin. Ja miten vastustajat pelaa, otetaan niin kuin omaan peliin sitä kautta niin kuin asioita, että tietää mitä vaikka tekee, että mikä on vaikka jonkun lempiskilli tai vastaava, niin se on minun mielestä aika hyvä niin kuin hyödyntää sitä. Viime kausi meni, runkosarja meni, oliko vitossia runkosarjassa, että vähän pettymys, kumminkin top 3, top 4 olisi ollut tavoite. No vastustajat tietenkin siinä alussa oli todella kovia, että oli ihan HIK ja SIK oli ne kaikista kovimmat oli. Kato, kun oli just tullut uusi FIFA ja ei ollut ehkä vielä saatu niitä, mitä tässä nyt FIFAssa toimii ne asiat, niin ei ollut saatu ehkä hyödynnetty niitä tarpeeksi. Studiopelit ei niin kuin viime kaudella jännittynyt, että meni aika sille ihan vähän niin kuin kotona pelannut, että ei sen suurempi ollut itselläni ainakin. Nyt kun saan taskukin sinne taakse, niin saa sitä kautta vielä ehkä parempi oma suorittaminen. No viime kaudella ehkä ehdottomasti tuo Inter puolivälierä jää niin kuin hampaankolo, että kumpikkaan meistä taskun kanssa ei saatu niin kuin parasta. Ja niin kuin ihan ansaitusti niin kuin lähetin laulukuoro. On se nyt kiva ottaa takaisin se päänahka niiltä. Mielestäni omat vahvuudet on niin kuin hyökkäyspelissä, että se heti pallo pakas, että ei kaverin pitää sitä liikaa. Koitetaan rakentaa niin kuin mahdollisimman ylhäältä riistä se pallo, että se on niin kuin mahdollisimman lyhyt matka sinne maalille ja sitä kautta helpompi tehdä maali, että ei ole niin kuin 90 metriä, 70 metriä sinne vastustajan maalille. Prässin se vähän niin kuin se vastaiskut niin kuin kaverilla, että jos ne pääsee niin kuin linja vähän niin kuin korkealla, että sinne selustaan jää sitten tilaa ja sitä kautta vähän niin kuin tyhmiä maaleja tulee päästettyä. Itselläni niin kuin ylioppilaskirjoituksessa oli niin kuin maaliskuajoittaja, silloin ei hirveästi pelattu FIFAa, niin viimeinen 2 viikkoa nyt tähän hetkeen. Ollaan reenattu aika kovaa ja paljon reenimatseja ja tälle, että maailman huippuja vastaan ja myös näitä e-futisliigan huippuja vastaan, että opeteltu käytännössä nämä uudet, nämä metaskillit tai tällaiset niin kuin kikkavariaatio. No, tietenkin kun Ilveksen paittaa kantaa, niin on siinä kunnia. Että sitäkin kautta tulee jännitys jo, mutta henkilökohtaisesti ei sille hirveästi. Mielestäni koe, että on niin kuin parempi pelaaja, koska ehkä tunnen paremmin tämän nyky-FIFAan, FIFA 21. Juuso Tasko on mielestäni aika moderni pelaaja FIFAa, nyky-FIFAa, että osaa niin kuin hyökätä ja puolustaa ja siltä väliltä. No, ainakin ottaa hyvin huomioon, että pystyy kertoa, että mikä vaikka itsellä toimii ja sitten hänkin kertoo niin kuin niitä omia vahvuuksia tai tällaisia, että saa niin kuin paljon apua häneltäkin. Mielestäni meillä on suht tasaväkinen pari valjakka, että pystytään niin kuin, jos toinen hävii, jos hävii ja sitten niin kuin toinen pystyy niin kuin ottaa se vähän niin kuin kurosen kiinni. On mun mielestä niin kuin täyspaketti niin kuin FIFA-kentille näihin karkeloihin, että on loistava tiimikaveri. Mielestäni niin kuin taso on tähän kauteen niin kuin verrattuna viime kauteen niin noussut. Pelaajat on niin kuin kehittynyt, kova taso, tosi kova tasona. Suomessakin pystyy näin kovaa tasona. Ja jos kovimmat nimet otetaan, niin meidän lohkosta otetaan vaikka SIK, on siinä Ancino ja Valdovo, niin on siinä kova duo kyllä. Omat tavat niin kuin voittaa niin kuin henkilökohtaisesti, mutta myös joukkojen kanssa, etenkin joukkojen kanssa jokainen ottelu tai ottelupari. Se vaatii, että ollaan enemmän kuin omaa paras, että saadaan vähän niin kuin ylisuoriutua jopa näissä peleissä.